Moi! Moi! Kiva, että oot kattonut meidän videoita. Toivottavasti niistä on ollut jotain hyötyä sulle ja oot saanut jotain pieniä vinkkejä itsellesi omiin treeneihin. Ja jos kaipaat lisää haastetta, niin tuu rohkeasti kysymään. Meiltä niitä saa. Sykkeeltä terveisin, Akia. Nippa. Mitä sä tuon naurut tonne väliin? Mikä titti? Mistä se painopakka? Painopirtaa pakasta. Painopirtaa pakasta, niin. Noin. Vatsatu... Noniin. Vatsarutistus. Työtä tekevät lihakset. Tadam! Vipu ulos. Vatsaru. Nyt suorat vatsareet. Ranskalainen punnerrus. Joo, heti mennään. Vanhat tekijät. Kuvailemaan. Noin. Aivan kiva. Hei, kiva, että Ei olit. älä vielä. Sellaista vapautta. Terve. Terve! Tärkeää on myös keskittyä keskikehon lihaksiin sekä siihen, mitä ikinä nyt sanoo. Mut se lähti ihan hyvin. Nähdään reenissä. Nauttikaa.